Nyt me koitamme, tässä tulisi meille ihan niin kuin se jalatsin. Panemme tämän kummikenkään, kummikalussan ihan tänne. Näin. Mennäänkö sinne mennä? No mene sinne nyt. Mitäs sulla pitää vielä? Näin, niin? Näin. No toisen panemme tänne. Tuossa liikoa. Ja nyt tästä äijy leikata siksi, kun se sitten tulee suureksi liike. Hän itsestään sitten sen suuren on. Tämän tänne panemme näin. Niin? No. Nyt kiettos muilomma. Laitamme noin. Annetaan noin kenkään mukaan. Kenkään mukaan noita. Se tulee ihan niin kuin tavallinen jalatsi. Näin. Tämän tähpänä. Näin. Otamme täältä. Ja sitten ihan noin. Näin tullut sitten ihan niin kuin se on niin kuin tästä. Näin. Niin, että noille sitten lujempaa ne hankat tästä. No. Näin tullut. Nyt me otamme tästä poikes. No, tuli pois. Näin. Tämän otamme sieltä pois. Näin, niin. Ja nyt saukas. Tästä pitää tänne panna. Näin. Pienenä tämä Siemestä tai joku paikasta vai? Siemestä tätä UK-puolesta. Tähän. Tähän vaan olisi joku paikasta yhdellä tapua. No. Se hieroo molemmat. Nyt panemme noin. Tak, kunnolla. Panemme näin. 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 Nyt mitä mieleen tullut, sitä voit ne laittaa. Mitä vai? Sieltä kansia tullut. Jotta vanhuttaisi, niin? Näin. Kun laitat, sit pitää näin, kun pyörität, sit pitää tuossa heti suuhun sieltä. Sitä tuossa asettuu, että tulisi ihan kuin se jalatsi. Jotta hän ei unohtuisi, niin minun pitäisi tulla. Se tulee vierkenkä. Näin. Panemme näin.
vähän pyörittää sitä. Mhm. Tack. Sitten tuossa suurennat. Ja sitten tuossa neljälle. No. No. Tak. Panemme noin. Sitten tuo suuremmin. Tässä on joku levi. Eli pitää aina olla Lämmin. lämmin. Tak. Näin. No. Eikö vielä vältetä? No ei. Ei vielä. Vielä pitää onnistua. Kauneet nenät. Ei kiukata kun kauniit vaan ne. Kantapi on kaunis. No nyt tämmöistä ollaan, niin tämä voit nyt ottaa kengätä tuossa sinne. Panna katsoa, tullut tässä. Varmasti tämä on pieneksi mennyt. Vai ei menokään sinne. Vähän no. Näin, niin. Menee. Näin. Kengän mukaan. Sitten vaan nyt tuo. Ei mennä suuntaan.
Nämä on tuossa näin laitan. No, onko näkyviä? Suuri reikänä vielä tuli tässä. Tak. Kun laitan videosti. Se, että tuossa kuumepan. Tak. Me laitamme näin, katso vähän. Täällä on tästä poikes. Panemme näin. Ja näin. Joku ei tarvitse laittaa omaa sijaa. Näin. Panemme. Kierimme tämän näin. Näin. Miten mä saa valkeilla? Näin. Ja nyt näin. Että molemmat yhtä aikaa. Tuot ensin yksi laittoa, sitten toin. Minulla miellyttää, että molemmat. Kyllä. Näin. No, sitten sieltä kun suot. Ja sitten tuossa pitää heitä laittaa samalla keinoin, kun nyt ihan olisi niinku se... Vois sanoa tossumpia vähän. Töppöset sanottiin miltään pientä. Uusi sana, töppöset. Näin. Tuosta liikkarin katso pahoin. Näin. Niin? No itse mä samalla keinoin. Näin. Näin. Niin? Taas nyt jo. Näin. Niin? No se tehdään niin. Sitten kun missä ollaan joku virhe. Siitä nähdään vaan mulla. Asetat heitä. Siirrytään laulat. No. Väsiemistä tulisi minkin. Ei unohtu. Mennään sen. Tak. Että tämä pohja tulisi. Sitten voit näin laittaa, että tämä tulisi näin. Kantakin tälle. Näille. Voit kohuttua täällä laittoa. Voit marjoa, survua. Sitten siemestä tuossa samalla keinoin siellä. Näin. Niin? No, nyt panemme kuinka panemme loppuun. Tästä puolesta panemme näin. Panemme näin. Noin. Noin. Panemme näin. Tuossa ei oo. Näin. Sitten näin laitetaan. Ja me ollaan Karjalaskunen kasvain Vietnamista tuotiin bambuk.